Tervetuloa tänne kyselytuokiomme, jossa meillä ensimmäisenä vieraana on Valtteri Anssin poika Tiira, joka kertoo nyt itse, mitä hän teki tässä elokuvassa. Ole hyvä, Valtteri. No aluksi niin mä kuulin tämän jutun, että tehdään leffa. Tehdään leffa. Niin, ja sitten mä totesin, että perkele, että täytyy sitä tehdä. Että perkele. Täytyy pelkää tosiaan mennä tuohon leffaan näyttelemään, ja en mä tiedä, mä olin silleen, että kun tuossa on ollut liikaa tähteyttä, että lasketaan vähän tätä fanimäärää, että mä en ollut ihan niin kuin ollut liikaa tätä. Suosio on kasvanut. Liikaa tätä julkisuutta, että kyllä, tätä kyllä. Seiskat kirjoittavat, mitä sä oot. Aivan, mä oon niin kuin, aivan täynnä tätä taskaa. Oho-lehti soittaa. Oho, ja kaikki soittelee seuraista asti. Tuu tänne meillä haastatteluun, mutta kerro, mikä tää sun pieni rooli sitten tässä elokuvassa. Mä totesin siihen, että sanoin meidän ohjaajalle, että mun on pakko pitää tätä matalaprofiilia. Otta tähän niin nyt pieni rooli. Vastatkaa nyt kysymykseen. No mun rooli oli semmoinen henkivartija, että en mä mitään semmoista pientä 12. Aivan, henkivartija. Ei oo henkivartija, että ei ollut mitään tämmöistä. Miten sä koit tämän roolin? Teikö sä jotain ennen rooliasi jotain harjoituksia, syvennytkö, kävitkö juttelemassa henkivartijoiden kanssa? No ei mulla ollut siinä paljon vastanäyttelijää, että siinä oli sitten pari, siinä oli tämä Korhosen Sami. Aivan. Se oli, ei me esimerkiksi paljon. Te ette ymmärtänyt, mitä minä kysyin. Niin. En mä ymmärrä oikeastaan, että mä oon aika tämmönen, kun mä olin henkivartija, niin se on niin aika yksinkertainen rooli. Aivan. No mitä aiot tehdä näiden elokuvien jälkeen? No en mä tiedä, että ajattelin tuossa nyt vetää sitten seuraavan viikonloppuna, ei niin kuin nyt tässä kovat kännit. Kovat kännit. Se on hyvä. Sitten vielä yksi kysymys, että mitä tavoitteita sinulla on seuraavan elokuvan jos rooli sinulle tulee? Jos sä kysyt tolle, niin mähän otan mitä roolia vaan vastaan, että mä osan tämän homman. Siis mä tiedän, että mä pystyn tähän, että kaikkihan vihaa mua, kun ne kuvaa mua, koska mähän olen aivan tämmönen vähän vaikea kuvattava. Mä osaan hommani, kun mä haluan tehdä. Todellinen pain in the ass, niin kuin sanotaan. Kyllä. Mut ei mitään, mä osaan hommata, että tuokaa mitä vaan, ihan mitä vaan. Okei. Mä osaan hommata. Kiitos tästä hetkestä kanssanne, Valtteri. Näin, kiitos. Tapaamme vielä. Rock on hock. Ja aihe. Näkemi. Poistukaa. Kiitos. No niin. Olemme nyt päässeet siihen vaiheeseen, että meillä on haastateltavana elokuvan päämies, jumala, Ossi, Keskisarja. Tervetuloa. Kiitos. Näin aluksi, että kun elokuvaa näytettiin ensi illassa täällä Naantalin lukion auditoriossa, niin mitä tämä ensi ilta sinussa herätti, että kokemuksia ja tuntemuksia? Nämä tuntemukset, mitä mun sisällä kuohus oli, että ei mulla lahjoja oikeasti tähän touhuun. Semmoinen johtopäätös sulla tuli tästä. Niin. Että ja mä katsoisin myös muitakin, että ei meillä ole niinku mitään lahjoja kenelläkään. Me ollaan ihan paska kaikki. Me ollaan kaikki ihan paska. Mm. Et jos joku haluaa mennä teatterikorkeakouluun, niin voisi kyllä mun puolesta tunkea se ajatuksen ihan perseeseen. Perseeseen voi tunkia ajatukset teatterikorkeakoulusta. Ne voi tunkea perseeseen. Selvä. No, kuulin tämmöistä huhua, että pikkulinnut visertelivät korvaani, että joudut käyttämään eräiden ihmisten farkkuja tässä elokuvassa. Niin, tämä on ihan totta, koska mä oon kuullut, että tämä on ollut sulle tosi rankka ja kokemus yleensäkin. Oli, ja sehän johtuisi mun omista virheistäni, että mä en sit muistanut kuvauspaikalle ottaa niitä samoja farkkuja kuin oli siinä viime kohtauksessa, ja sitten siinä sitten otettiin muun muassa sinun farkkusi ja sitten tuli vielä ne Eeron farkut. Eeron? Sullahan nyt
oli ihan kivat farkut. Ne oli joku Carlingsista ostetut 150 euroa. Aivan sama. Ne oli ihan hienot. Ne oli kalliit. Niitä oli hieno pitää ja ne sopis mulle hyvin. Kiristi. Ihan sopivasti, mut sit noi Eero-farkut, niin ei mun reidet vaan mahtunut siihen. Tota, jääkiekkoa kun harrastaa, niin siinä tulee aika koskettavaa. Siinä tulee väkisinkin helvetin vahvat reidet ja mä otan osaa. Uskomatonta, mitä sä tuut kokemaan. Ne oli tiukat varmut. Okei. Joo. Mut ei mut, tästä. Mut, niin. mä purin huulta ja hammasta ja mä sit vaan lähtelin. Kiitos Ossi, kun tulit vieraaksi ja hyvät jatkot. Koita jaksaa. Kiitos. No nyt vasta. Joo, nyt meillä on täällä vuorossa Samuli Rantanen. Samuli, kerro vähän omin sanoin kuvailtuna ohjaajastamme Eerosta. Eero on ohjaaja ja mulkku. Mulkku. En vitsi vielä tämmöistä. Voitte puhua vähän kovempaa, koska laitteemme ovat ihan paskat. Se on editoija Eeron ongelma. Ja että Eero on myös editoija, sitä en tiennytkään. Eero on kaikista alinta kastia. Anteeksi? Eero on kaikista alinta kastia. Aivan. Hän on heti siinä Rantakasan ja Kärpäsen välissä. Selvä. No entäs sitten, jos mietitään tätä sinun rooliasi tässä elokuvassa, niin mitä sinä jäit kaipaamaan? Tai mikä oli semmoinen juttu, mikä olisit halunnut tehdä ehkä toisin? Lahjat puuttuivat täysin. Lahjat siis? Siis niin lahjoja ei ollut minulla yhtään siis tähän rooliin. Olet huono. Se oli paska. Jaa. Mutta tämä ei minua haitannut eikä langistanut, koska ei kiinnostanut yhtään lopputuloksi, mitä siitä sitten oli tuloksi. Aivan. Mitä sitten vielä, onko sinulla jotain muuta, mitä haluaisit kertoa nyt kaikille, ketä tätä siis pätkää seuraa? Ei tässä mitään vastanäyttelijöistä haluaisin sanoa sen verran, että Valtteri oli ihan ok ja kuka oli erityisen huono? Mä en pitänyt sinusta itsestä syyttää. Hyi, häpeä! Koska se vaan ei ollut niin. Oliko se siinä? Että kiitoksia. Kiitos. Oli helvetin hauska jutella kanssasi. Voitte poistua. No niin, ja nyt meillä täällä viimeisenä erikoishuoneessamme haastateltavana on Sami Petteri Korhonen. Terve. Mitä Sami? Ei tässä mitään kummempaa. Ja jees. Mites sun roolis tässä elokuvassa? Että mitä sä teit ja kerro sitä vähän. Mä olin sellainen henkivartija, kovemman luokan. Korsto. Jos voisit puhua vähän kovempaa. Kun ei Korsto, kovemman luokan henkivartija. Korsto. Kyllä. Pahamaineinen sellainen pääjehun mafioson henkivartija. Aivan. No mites Eero ohjasi sua tässä sun roolissa? Että no Eero oli aika ankara, se otti linjaa siinä. Otti vähän ankara? Oli ankara joo, joo. Otti semmoista vääntöä siihen. Ruoski? Ruoski jo näytteli, että semmoisen kuntoon, että sparras ja kehuja? Tuliko joo, kehuja? No kyllä sieltä sitten tuli pientä semmoista pientä peukaloa. Pientä peukaloa tuli kuitenkin. Joo. Ja sitten lopputulos aivan, oli kuitenkin aivan. Ihan mukava. Mutta ei käynyt käsiksi? Tai ei meinas käydä parin kertaa, kun kävin, niin kuin meillä tuli silleen, mutta ei. Ei viittinyt, siinä oli yhdeksän. Joo, sitten mä oon kuullut tämmöistä juttua tämmöisestä poikakalenterista. Että mitä, onko tämä joku Industrial Filmsin uusi ala tässä siirtyä tällaiseen aikuisviihteeseen? Ei, kyllä mä lähdin entiäksi ihan, kato, tää oli ihan lastenleikki nää tämmöset henkivartijatut, niin mä ajattelin, että lähdetään suoraan aikuisviihteen ja katsellaan, jos tulevaisuus ottaa vähän semmoset HC-t sinne seuraavaan painoon. HC-t? Semmoset pientä HC-hardcorella sinne, että ei tiedä, että
Mutta tää kalenteri, kerro siitä jotain, äläkä kiertele asiaa, saatanan idiootti. No mitäs siitä se on? Kovemmalla juttu tämmönen, että saadaan vähän erotiikkaa maailmaan, että... Mä kuulin juttu, että sä olet aika innoissasi siellä kuvauksessa. Mä olin oikein innoissaan, että se oli ihan kun päästään katselemaan poikia, niin se on aina mun ollut semmonen kiva. Tykkäät pojista? Tykkään pojista. Aivan. Joo, joo. Ymmärrän. Joten, mutta mun mielestä oli tässä, että kiitos kun nyt vaivaudut makaamaan tänne sohvalle. Joo, ja... se on oikein. Okay. Joo, kiva. Kiitti. Kiva lämpi. Morjens. Sulla on kiva ääni. Kiitti. Okei. Okay. Riahantuko. Pois. Ai vittu, ai saatana, ai vittu mun korvaa.